Hei vaan taas kaikille, tervetuloa pitkästä aikaa. Mä tiedän, että sä oot täällä jossain. Siinä! Ai, mitä? Sä oot hengissä. Au, au, au. Au. Miten mä nyt? No joo, sit onkin aikaa. Siis tervetuloa taas Fear 2 pariin. Siitä on vähän aikaa, kun on pelannut tätä. Joten suokaa anteeksi, jos minä kuolen omaa tyymyyttäni. Se ei kyllä yhtään ihmetyttäisi varmaan ketään, ei varmasti. Joo niin! Eli me jäätiin tähän. Mun pitää näkee miettiä, miten mä pääsen tosta ohitte. Onko tässä oikea suunta mennä? Ensinnäkin. Ehkä vois taisin katsoa tämä, että oliko tuo oikea suunta, mutta minusta se oli. Olisiko teillä oikein muutakaan suuntaa? What about this? Ei. Tuonne. Niin nyt on mielenkiintoista kokeilla tätä Fear 2, kun mulla on nämä uudet kuulokkeet, koska nämä on 7.1, niin mä veikkaan, että nämä pelokkaat hetket tulee olemaan vielä pelokkaampia saakeli näillä kuulokkeilla, joka tulee olemaan jää, tää on upeeta, mahtavaa. Älä sä nouse sieltä ylös, okei. Armoria mulla on full. Mitä sulla on tapahtunut? Mä en ehkä halua tietää. Voinko mä lähteä pois? Hei, eikö niin, tää on toi toinen puoli tuota. Okei. Pimeä tunneli me mennään, jäi! Kagan's readings are looking a little strange. I must be getting interference. What the? No taas semmosia saakeli pimeysninjoja. Wow, peli lakas. Hello! Okei, lisää ampumista. Sure thing! No tätähän me ollaan totuttu näkemään. Come on! Hyvin kyllä huomaan nyt näillä kuulokkeilla ero, kun on pelannut tuota. Battlefield 4:sta ja sitten tässä nämä niinku näitten aseitten niinku äänet on niinku Battlefieldissä niin paljon paremmin tehty. Ne mitä oikeesti, ne tuntuu oikeesti pituusi. Okei, nope! Okei, hyvä. Wow! Ei multa loppu täysin panokset tuosta. Voi happitte. Wow! Butch! Hapuaa! Jee, hämärädi. Panoksia. Saanko mä sulta panoksia tähän? Miten multa voi näin niinku oikeesti loppu panokset? Herran jestas. 20 panosta. Enkä mä kyllä tuotakaan halua käyttää, vaikka mä en edes... Tää ei taidu olis mitenkään hyödyllinen. Pakko kai mua hammerheadia käyttää, voi harvi... What the? Tuo tuntuu kyllä aina hyvälle. No tämä mä voisin kyllä vaihtaa nyt, kun mulla ei panoksia muuhunkaan! Niin nää kuulokkeet ihan oikeesti niinku on... Niin nää kuulokkeet oikeesti niissä huomaa nyt sen eron, että... Au! Are you having problems? Oh, did you die? Oh, I feel now. Mä en tunne mitään kyllä. Nyt ois se armori kyllä pahit, tai eiks? Ei olis kyllä pahit, teeks? Kuole! Yeah! Ja siellä on vielä lisää. Come on. Ai mitä katsot tulossa, täältäkö? Siinähän sinä! Wow! Brr!
Nää on kyllä aika armor heavyjä nämä tyypit täällä kyllä. Come on! Mulla on koko päivän aika. Näin! Nyt mä otan kyllä tän. Käy hakemassa täältä vähän panoksia, näin. Ehkä meillä nyt menee hyvin. Mitä? Poop room. Mä luin ihan täysin, tossa onkin poop room, mut se onkin oikeesti pump room. Mutta toi M näytti ihan uulle. Älkää syyttäkö minua. Minun huumoritaju ei ole mikään maailman paras. Mun huumoritaju koostuu pieru ja alapäävitsistä joskus silloin tällä toisinaan, mutta ei aina. Se on yleensä se moodi, millekä mulla on niinku tulee se, että joskus mä nauran alapäävitsille, joskus taas ei. Se on hauska niinku silleen. Hyi! Hiljaa! Shhh. Ai niin, se oli se Geega, joka niinku vitja muuttui siksi mikskeliä. Mulla on kylmät väreet. Ei saatana työ! Haamut! Mua niin pelottaa seuraava kerran, tai heti kun Alma tulee uudestaan. Tai niinku kun se tulee eka kertaa. Niin mä varmaan räjähän, koska mun kuulokkeessa nää... Niinku... Tää äänen kovuus on niin kovalla, että mä... Oi vitsi, mä rupesin just lataamaan. Onneksi sä et liiku minikään. Ja mä varmasti kuseen. Housu! Tää helvetti! Äiti! Äiti! Mä näen sut siellä! Saakeli seinästä läpi kulkivet. Nopeks! Mä haluun vaan pois täältä! Mä haluun pois! Vittu! Nää kuulokkeet on kyllä ihan uuden perspektiivi tähän peliin. Plus, että mä en oo pelannut tätä vähän aikaa, niin vitja... Mun vanha sydän ei kestä tällaista, minne helvettiin. Rendezvous with looted charges, selvä. Pistoolia tarjotaan mulle, Hammerheadin panoksia. Ja sitten tuolla on Intelia näköjään. Otetaan se mukaan, vaikka mä en oo tätä kompliittaamassa kuitenkaan jälleen. Ja tätä mä testaan tämän pelin kanssa saman jutun, eli sen, että mä... Älä lakaa peli! Että mä niinku teen näistä lyhempiä, eli about 10-15 minuutin pätkiä. Niin, katsotaan miten onnistuu ja miten te tykkäätte siitä, kertokaa ihmeessä. Onks tää niinku oikein suunta minun pitää mennä? Hallo? Are you dead yet? Oh! Kuolit sä? Et. Hyvä. Okei. Ei taas loppu panokset! Voi herra jumala! Mulla ei nyt yhtään riitä panokset! What the fuck? Mä en nähny sua ollenkaan! Wow, mikä tää laki? Au! Mitä tää lagittaa tää peli? What the fuck? Tälle tuli ihan joku superlagi tälle pelille. Mitä helvettiä? Mitä vittua? Kuole, please, perkele. Ouvo! Onno! Elää vitja! Mitä tää lagittaa?
Siis oikeesti, mikä tälle nyt iski ihan oikeesti? Ihan eeppisimpiä lakeja ikinä. Ei tää aikaisemmin ole näin pahasti lakittanut. Mitä helvettiä? Tää vie vähän nyt taas tästä fiiliksestä pois, mutta koitetaan selvitä. Oh! Eiks juttu tästä, kun on, iso, on hirveästi vettä ja se vesiefekti, eli se fysiikka-enkine. Ja tota, sit tää nauhoitus totta kai rasittaa. Ja sitten myös, että mulla on aika lailla parhaimmilla nämä grafiikka-asetukset, mitä voi olla. Niin voi olla, että sit se johtuu. Mitäs? Vit ja lisää teitä, voi nyt perhana. Mistä? Siellä. Saakeli. Muuta lisää sieltä. My little friend is having a fun time with her. Mä haluaisin kyllä... Au. Kuka? Mistä? Näytä mulle mistä se ampuu, mä en tiedä. Mä en halua kuolla nyt sentään tässä vielä. Missä helvetissä se yksi jätkä on? Tuolla! Kuolitsä? Hyvä. Voi pojat! Tuleeko vielä lisää? Onks teillä vietä? Onko? No! Mä oon valmis miimaan, mitä te heitätte mulle. Oi saatana, en ootko. Mä luulen, että sä hyppät alas. Hyvä! Ai. Mikkiä? Nää nyt oikeesti osaa ampuakin nää viholliset. Mitä helvettiä? Mä en nyt... En mä muistanut tää olevan nää vaikeita. Okei. Okay. Joko te, please, joko. Oh no! Mikä he superase sulla on? Noniin. Okei. Okay. Tää on hyvä lopettaa tää jakso. Voi herra jumala, nää äänet lisää tätä pelitunnelmaa huomattavasti. Eli jos te haluatte pelata hyviä PC-pelejä, hankikaa kunnon kuulokkeet, koska älkää niinkun... jos te haluatte oikeesti hyvän pelitunnelman ja vastaavan, niin hankikaa hyvät kuulokkeet, koska ääni on yleensä peleissä tosi tärkeetä. Ja toivottavasti me nyt ei kuolla tässä, koska mulla ei ole armoria, mulla heltti on nyt pudonnut enemmän, mitä mulla on about, mitä, 12 viime jaksaa kokonaan. Kiitoksia tässä, kun olette mukana. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, parkaa sitä tykkänappia siellä alhaalla. Arvostaisitte todella, jos ette ette. Muistakaa jakaa videota kaverille, tuttuille, kelle vaan. Ja myös tilatkaa mun kanavan, että tiedätte, mulla tulee uusia videoita. Ja nähdään taas ensi kerran taas kerran. Se on. Moi moi!